mulla ei ollut, sit mä tajusin, että näin. No niin, terve elämä edellä. Kulta, susta tulee isä. Mä oon raskaana. Totta kai. Me ollaan yritetty niin kauan ja nyt tää on jotenkin niin iso elämänmuutos. Vai mitä rakas? Niin kyllä. Tää on hieno. Ei miten sulla toi puhelinelämä sujunut nyt sitten? Oli ihan oikeesti jees. Yllätyin kyllä vähän hankala oli ollut, mutta Joo. sen tottu niin. Joo, no niin, nice. Oikein Aivan. mukava homma. Joo, Se sitä joskus johonkin tarvii, mutta se on kauhean tarkka kuitenkin. Niin, ei vielä tullut vastaan. Eikö mä sitä jotain tuu vielä? Joo, se on kyllä mukava saada nyt läsnä meidän kanssa saada. Mitähän mä oon läsnä ollut? No. Paikalla, mutta et läsnä. Niin. No se on kyllä ihan totta. Kyllähän se söi aika paljon huomioon. Niin. Joo. Hiring? Aren't you tired of hoping the right candidates see your job posts and apply? It's like trying to find a needle in a haystack. That's why you should try ZipRecruiter for free at ziprecruiter.com/free. Instead of... Ei vitsi. Ootteko te kuullut? Musta tulee isä. Joo! Jees, mahtavaa! Yes! Vähän kielinen jänskittää. Joo, mitkä fiilikset? En oikein tiedä, miten siihen voi varautua. Niin, Ei oikein eihän tiedä. ei kukaan ole koskaan siihen valmis. No ei, pakkohan se vaan lähteä tähän hommaan. Musta tulee niin hyvä isä. Niin tulee. Susta tulee niin vähän. Teistä tulee hyvät vaan. Niin tulee. Me tuotiin nyt sulle tämä.